kanavaan. Näkis ehkä, mutta keskittyy vain yhteen kanavaan. Jos Jeesus tulee uudestaan, se jälleen ristiin naulitaan. Papit huutaa kuoroinensa, käännetään ja kaulitaan. Pilkkaanko Jumalaa, helposti pilaantuvaa? Pilkkaanko Jumalaa, vai Jumalan kuvaa? Kun veri muuttuu ketsupiksi, henki ruumisfileksi, niin vakaumuksen varjolla voi panna mestat sileksi. Ja totta kai myös taistelussa hän on meidän puolella, kun autuaita olimme ja rukoilimme huolella. Voi Viktor, mitä tuleekaan sun tarhasi taimista, kun laulut muutat kuva ei kuin paskaa taikka naimista. Synti elää Juisessa ja Ismossa ja Kojossa, kun niiden tahdin miehet joraa aina penis ojossa. Kun piru kerran kelpaa mukaan suureen pyhään teokseen, kai Jumalan voi kirjoitella epäpyhään seokseen. Ja onko hänen paikkansa kammioissa sakastin hän onko sielujemme pakastin?